Moikka! Tervetuloa mun treenivideolle. Kello on nyt varmaan 12:30, ettei nyt enää ihan aamu, mutta mä en oo hirveästi vielä mitään tänään tehnyt, vaikka mä heräsin kyllä vähän ennen 8. Mä oon syönyt aamiaisen, vähän touhunut kotona ja sit mä tulin nyt, pyöräilin tänne yleisurheilukentälle. Tuolla on jotkut lasten yleisurheilukilpailut, joku ala-asteen. Mulla on täällä siis hyvää seuraa ja mä ajattelin tehdä tällaisen tai mä teen tämmösen treenin, mitä mä niinku usein kesäisin teen. Eli alkuun tosi paljon tämmöstä niinku liikkuvuus- ja dynaamista liikkuvuutta, kehohallintajuttuja ja sit mä teen vähän spurttia, loikkaa ja sit kaikkea omalla keholla, mitä nyt sitten keksii ja pomppuja tollasta. Se riippuu vähän siitä, miten mun selkä kestää. Mun selkä on edelleen, kärsin pikkasen vielä siitä vauriosta, mikä mulla on tullut. Eli mulla oli vuodenvaihteessa joku pieni vaurio tuolla välilevyissä ja se aiheutti semmoista hermokipua mun koko kropan oikealle puolelle. Ja noin 3 kuukautta jouduin olemaan ihan täysin juoksematta, pomppimatta. Mutta nyt on pikkuhiljaa päässyt siihen ja aina vaan jos SI-nivel pysyy paikallaan, niin pystyn tekemään, mutta sen kanssa joutuu vielä vähän tekemään töitä. Mutta ei mitään, lähdetään treenailemaan. Tervetuloa mukaan! I'm not gonna change my mind. You're headstrong forward, but this time around I'm taking my time. Don't push me. I'm not coming down. I'm not giving up. Oh, don't rush me. I made up my mind, going straight to the top. A damn, and still they bow down, just appeasing the game to the visible ends of. You're not getting me no matter how hard you try, so just stay off. Come near and I'll leave, I'm just fine getting by. Follow blindly. Am I the only
only one who's not giving up. I'm looking around, yeah, you're all giving up. You need a slap in your face, time to wake the hell up. Follow blindly. Am I the only one who's not giving up? I will not follow blind, not follow blind, not follow blindly. And this is who I am tonight, so get it right, don't follow blindly. Follow blindly. Way my own way. Truth behind it. Am I the only one who's not giving up? I'm looking around, yeah, you're all giving up. You need a slap in your face, time to wake the hell up. Follow blindly. Am I the only one who's not giving up? I will not bow down. Keep putting me off, I'm not gonna change my mind. And your headstrong forward. But this time around, I'm taking my time. Tarvitaan vettä. Treeni jäi vähän kesken, mutta katsotaan. Jos tää olisi vaan kuuro, niin voisin tehdä vielä loppuun. Itse asiassa ei mulla jäi vaan noin oman kehon paino vähän niinku akrobatiat tekemättä, että mä voin tehdä kyllä myöhemminkin. Oon tässä varmaan reilun tunnin treenannut. Nyt toi sade loppu, mut tänne tuli jotenkin tosi kylmä. Ja mä olin ajatellut vielä tosta nurtsilla tehdä vähän lisää hyppyjä ja vähän akrobatiaa käsillä seisontaa, mutta kun mä en ole menossa tästä suoraan kotiin, niin en viittis ehkä nyt mennä myllertää tuohon märkään nurtsiin. Että mä luulen, että tää mun aamupäivän treeni oli nyt tässä. Tuli kuitenkin ihan kivasti tehtyä juttuja. Mulla on tässä vielä päivän toinen treeni tekemättä, niin ei se haittaa, vaikka ihan pikkasen jäi suunnitelmasta vajaaksi. Mä siitä jotenkin tykkään ihan tosi paljon tästä niin ulkona treenaamisesta, varsinkin kesällä. Kyllä mä talvellakin voin mennä ulos treenaamaan, jos ei nyt ole ihan semmonen loskakeli tai näin, mutta varsinkin tälleen kesällä ja sitten joku tämmönen yleisurheilukenttä. Mun mielestä täällä on kiva semmonen urheilullinen fiilis. Niin tykkään näissä käydä paljon just tekee, että yleensä teen just ensin aika pitkääkin lämmittelyä, koska siinä voi tehdä kaikenlaisia niin ominaisuusharjoituksia ja liikkuvuusjuttuja, kehonhallintaa. Ja sen jälkeen mä teen sitten yleensä joko vähän loikkaa tai spurttihommaa tai sit saatan juosta vaikka 400 metriä eli kenttää ympäri. Ja sitten teen yleensä itse jotain akrobatiajuttuja, käsillä seisontaa ja semmoista. Nyt tulee mulla ainakin tälleen kesällä tosi paljon enemmän myös kulutusta. Pyöräilen paljon joka paikkaan. Nyt kun mä oon pyörällä liikkeellä, mä pyöräilin tähän ehkä 20 minsaa kotoa ja nyt mä oon tästä menossa seuraavaan paikkaan, jonka näette myös tässä videolla. Niin sinne pyöräilee reilu puoli tuntia ja sitten kun mä menen vielä kotiin takaisin, niin melkein tunnin matka takaisin. Eli tulee paljon tällaista kestävyysliikuntaa. Tää mun pyöräily on kyllä välillä ihan menee intervalleista, kun mä en jotenkin osaa pyöräillä kovin rauhallisesti. Mutta tämmönen yleisurheilu tai en tiedä voisiko tätä yleisurheilutreenit sanoa, mutta yleisurheilukentällä tehtävä treeni. Tää voi nyt tehdä ihan just missä tahansa. Ja mä oon tosiaan
tästä lähdössä seuraavaksi Nutriworksin urheilijoiden tiimipäivään tonne Rush trampoliinipuistoon, niin tulee siellä vähän liikuttua vielä lisää. Eli seuraavaksi nähdään siellä. I will not bow down. Keep putting me off, I'm not gonna change my mind. Your headstrong forward, but this time around I'm taking my time. Don't push me. I'm not coming down. I'm not giving up. Oh, don't rush me. I made up. Ihan joka päivä mä en näin paljon liiku, mutta ja nyt mulla oli 2 semmoista tosi niinku paljon kevyempää päivää alla, mutta nyt sitten tänään taas jaksaa paremmin. Oli tosi, tai kyllä tää niinku, mä vaan rakastan liikkua tosi paljon. Mä toivoisin, että kaikki päivät olisi tällaisia, että mä saisin vaan liikkua paljon ja tehdä kaikkea ja kehittyä urheilijana paljon. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit videosta. Sait ehkä jotain vinkkejä itsellesi ja mä kuvailen taas lisää näitä treeniä, my day ja varmaan jotain Q&A videotakin tässä lähiaikoina. Mulla loppuu akku tästä kamerasta, niin mä en varmaan tätä salille ota mukaan, mutta eiköhän tässä ollut materiaalia yhteen videoon ihan tarpeeksi. Kiitos kun katsoit ja nähdään taas. Moi moi!